Naiset ja tytöt ovat puolet ihmiskunnasta. Mutta vieläkään heillä ei ole samoja oikeuksia ja mahdollisuuksia elämässään kuin miehillä. UN Women kuukausilahjoittajana olen tullut koko ajan tietoisemmaksi siitä, että muutos on välttämätön. Ildan tapaaminen todisti, että muutos on myös mahdollinen. El programa pude cambiar la vida de mis papás, no solo la mía, y también la vida de mi comunidad, de las niñas y mujeres que ahora las niñas han retomado sus estudios, todas las niñas que cursan el grado de sexto primaria, ellos siguen continuando. Mulle nuorena naisena on tärkeää, että myös muualla maailmassa naisilla ja tytöillä on mahdollisuus hankkia koulutus, nauttia vapaudesta sekä toteuttaa unelmiaan. UN Womenin kuukausilahjoittajina me mahdollistamme nämä unelmat. Mis metas son de que quiero seguir estudiando, quiero estudiar derecho para algún día apoyar y ayudar a otras personas como mujeres que necesitan de mi apoyo, de mi ayuda y quiero trabajar derecho para que ellos sepan defenderse. On uskomatonta, että 10 euroa kuussa voi todella muuttaa jonkun elämän. Ilda on elävä esimerkki siitä, että apu menee perille ja vaikuttaa. Mi admiración para Sara y Tommy es el esfuerzo que hacen para construir un mundo mejor, un mundo donde todas las niñas y mujeres vivan libres de violencia.